muuttua, kun laji Ei voi ja muuttaa väline jälkeen. muuttuu. Kasiottelu muutettiin silloin, kun tehtiin alun perin kasiottelu, niin oli se tupla sormet tuli viimeinen laji. Se oli vähän huonompi siinä yleensä, missä pitkin sitten, nyt niin jaloilla. Nyt se tehdään aina epä. Sitten vasta superi ja yksi viimeinen. Se on järkevämpi järjestys. Se oli 12 laji. Joo, jotain semmoista. Se on ajetaan. Se on kimoksen. Oo, laukkumuksen. Kolme tilaa. Se on kato hyvänä. Joo. Mistä sä? Mutta tänään pitää. Mulle himaa. Miten vaan. Niin siinä kerkee muutama suoritus. 40. Petri lataa nyt sitten. Nyt ei hankkia häiriä. Kure nyt. Ne tuo kato energiaa. 50. 55. Minsa täynnä. 5 10 13 11 14. Tämä on varmaan top 3 kautta aikoja. On se kannattaa tehdä.